Oi, mikä mahtava päivä tänään! Tänään minä haluan olla kuningas! Ai, täällä on upea valtaistuin kuninkaalle! Oi, miten paljon nappuloita! Tässä minä voin istuskella ja odotella sitä kirjastoauton kuljettajaa. Ja kun se tulee, niin minä kerron hänelle, että tänään minä olen kuningas. Moi, Villi. Moi, Teppo. Arvaas mitä? Minä ajattelin olla tänään kuningas. Jos sä olet kuningas tänään, niin silloin tehdään niin kuin sinä tahdot. Niin tehdäänkin. Ja tiedätkö, mitä minä tahdon? No. Minä tahdon ajaa tätä autoa. Onko sulla ajokorttia? Ei, mutta minulla on yksi tosi hieno kortti, nimittäin tämmöinen. Tämä on kirjastokortti. No se on hieno, se on ihan sun näköinen. No se olen minä. Voinko tällä ajaa? Ei voi. No, ehkä sinä sitten ajat, mutta minä päätän, mihin me mennään. Sovitaan näinkin, sama esteetti. Hyvä. Kuule, Teppo, mulla on ihan kauhea nälkä. Nytkö jo? No niin, mun tekis mieli kalaa. Kävipä hyvin, tässä on ankkapurha ihan vieressä, se voit mennä sinne onkin. Jee! Kirjastolla on onkivapoja, ole hyvä. Ohoho, vau, hienoo. Mä lähden heti kalastaa. Ja minä otan sinua täällä. Valtavan iso kala, siis ainakin siis metrin mittainen, ja mä luulen, että se saattoi olla kissakala. Voiko olla? Voi. Onko sulla mitään kalakirjaa? Kuinka ollakaan, täällä on just sopiva kalakirja sulle. Wow. Kuule, nyt mä tarkistan, että onko se kissakala. Kissakalat. Eli merikissat elävät pohjoisilla merialueilla. Ei se ollut tää kissakala. Kyllä se oli sit varmaan joku hauki. Tiedätkö, Teppo, muuten mitkä ovat maailman hitaimpia kaloja? En. Ne on merihevoset, eikä niillä ole hampaita, eikä mahalaukkua ollenkaan. Tiedätkö, millä meren elävällä ei ole ollenkaan aivoja? Tien, meduusoilla. Niin, ei olekaan. Mutta ei ole kyllä meritähdilläkään. Mutta meritähdillä on silmä jokaisen sakaran kärjessä. Mieti sitä. Ja tiedätkö, millä kalalla on enemmän aivosoluja kuin meillä teillä ihmisillä? En. No kuule, mustekalalla. Oho. Joo, ja suurin osa sen aivosoluista sijaitsee lonkeroissa. Se ajattelee, haistaa ja maistaa lonkeroillaan. Ihmeellistä. On, ja sillä on 3 sydäntä. Ja arvaa, tiedätkö, minkä kalan sydän on henkilöauton kokoinen? Sinivalaan. Niin on, ja niillä on napa. Hassuja juttuja.
Tämä on kyllä ollut ihan tosi hyvä päivä. Melkein täydellinen. Nyt kuule, jos mä saisin vielä kiivetä puuhun, niin sitten olisi ollut kyllä oikein loistopäivä. Puuhun kiipeäminen on vaarallista, tiedätkö sen? Mut kissa voi temppuilla muutenkin kuin kiipeämällä puuhun. Voi vaikka mennä Kuusankoskelle sirkuskoulun bravuuriin. Niin joo, sirkuskoulun bravuuri. Hyvä idea! Mennäänkö? Mennään! Täällä sitä nyt olla. Sirkuskoulu bravuuri. Minä menen. Tällä tavalla. Minun pitäisi ilmeisesti pitää vähän alempaa kiinni. Oi. Hän seisoo päällä. Uhuu! Oli tosi hienoa olla ja kaikista hauskinta tänään tässä temppupäivässä oli ne kaikki 10 uutta temppua tietenkin, mitkä minä näin, mutta en vielä ihan oppinut, mutta kun minä harjoittelen oikein kovasti, niin sitten minusta tulee kyllä mestari. Mikä mukava päivä mulla on ollut tänään. Mä oon oppinut ihan hirveesti kaikkea uutta ja ollut niin paljon touhua. Kiitos kun olet kuskaillut mua ympäri Kouvolaa, mut nyt tiedätkö, mä oon ihan rätti väsynyt. Mulla olisi sulle ehdotus. No? Sä voisit mennä hetkeksi lepäämään ja lukemaan vaikka kissakirjaa. Joo, tuo kuulostaa hyvälle. Mä tonne pedälle oikomaan ja minä toin sulle tästä kissakirjan, niin pääset rentoutumaan. Joo, hyvä. Mä olen ihan poikki. Täällä on tällainen kuin katukatti Bob. Se on liikkuva kissa niin kuin sinäkin. Ole hyvä. Kiva, kiitos. Mielä jatkamaan omia hommia, niin lepää siellä. Voi että, hyvä kirja.